Moi! Mä oon Magnus, tää on Jenni. Tänään Rööperin aamujoukassa harjoitellaan käsillä seisontaa. Se on perustaito, se on yleissivistystä, mutta se kuuluu myös Astanga-jouka-sarjaan vähän edistyneemmässä vaiheessa. Mutta siitä on lukuisia hyötyjä. Se auttaa keskivartalon hallintaa, se auttaa koko tämä sivukyljen tukea, kouluttaa olkapäitä. Niin, oletko valmis seisomaan jaloillas? Eli painat jalkapohjaa maahan, reidet on tukivat, pakara on tukiva, tässä tapahtuu noste, sä nouset pituutta. Nyt nostat kädet vielä ylös ja painat vastaan. Tämä on käsillä seisontaa, paitsi että meillä on nyt jalat maassa. Nyt kokeillaan sitä seinää vasten. Jenni, vatsa seinää vasten, kävelet ylöspäin, sinne minne uskaltaa mennä. Sinne minne pystyy tänään. Hienoa. Nyt jalat yhteen, ojenna nilkat, reidet tukevat, pakara ja työnnät kämmeniä maahan. Niin silloin koko tämä linja nousee. Mutta pitää aina säästää vähän voimia tulla pois. Noin. Hienoa. Kokeilepa tehdä niin kauan kuin pystyt ja sitten toistat vähintään 3 kierrosta.